Nyt kuullaan ääni siitä, miten Megaforce avataan. Kato, se on uutena. Pitää olla varmuuden vuoksi täällä, kun muuten saattaa päristä vähän liikaakin. Ylhäältä kuvan, että... Toivottavasti... Hyvä, kun mä en saa näitä hanskoa sitä. No sit mä otan pois se hanskan. No, siinä kuului jotakin suhina. Ja se arvasinkin, että se surskahtaa ulos sieltä. Sellaista, no se oli siinä. Vaikea saa sitä kameraa johonkin sellainen, että se saisi niinku hyvin zoomattua ilman, että sitä paskaa roiskuisi niinku siihen kameraan niinku suoraan. Ehkä jos saisi joku paremman mikrofonin, joku shotgun mikin tai tällaista, niin sit voisi niinku zoomata siihen kohteeseen. Kattokaa nyt sellaista kuplivaa mallasta, sitä kultaista litkua siellä.